Rogue Pro-mallit tarjoavat kaiken, mitä rakastat Rogue-sarjassa, ja vievät sen uudelle tasolle. Legendaarisen Napoleon Sizzle Zone infrapunapolttimen ansiosta voit saavuttaa yli 800 astetta Celsiusta paistolämpötilat, jotka takaavat täydellisen rapean ja karamellisoidun pinnan pihveille. Näissä malleissa on myös korkea kansi ja ensiluokkaiset valurautaiset grilliritilät, kun taas Sizzle Zone on varustettu helposti puhdistettavalla ruostumattomasta teräksestä valmistetulla ritilällä. Unohtumattomiin iltagrillauksiin tyylikkyyttä lisäävät valkoiset taustavalaistut säätönupit ja integroitu pullon avaaja tuo käytännöllisen lisän seuraaviin puutarhajuhliin. 3 tehokasta ruostumattomasta teräksestä valmistettua poltinta, tilava päägrillausalue ja kestävä teräksinen viimeistely tekevät grillaamisesta, paistamisesta, paahdosta ja savustamisesta yhtä helppoa kuin ammattilaisella. Paristoton sytytysjärjestelmä takaa vaivattoman käynnistyksen joka kerta, kun taas ruostumattomasta teräksestä valmistettu lämmitysritilä ja sivupoltin tarjoavat monipuolisuutta lisukkeiden, kastikkeiden tai viimeistelyjen valmistamiseen. Tee takapihastasi kulinaristinen näyttämö. Rogue Pro yhdistää täydellisesti laadun, monipuolisuuden ja tyylin